Tervetuloa Tekoäly-hankkeen toiseen webinaariin. On tänään aiheena syvä oppiminen ja kuvan tunnistus. Mika Valkama, projektipäällikkö. Tämän päivän agendana kerrotaan hankkeesta pari sanaa. Mitä syvä oppiminen on, perceptroni, aktivointifunktio, taso, opetus, mitä ohjelmia on käytettävissä. Ja sitten katsotaan tuosta yhtä demoa. Tunnistetaan kuvasta kellonaikaa. Tekoäly-hanke, eli koko nimeltään tekoälyn hyödyntämismahdollisuudet Etelä-Pohjanmaan alueen teollisuuden PK-yrityksissä. Tässä hankkeessa on tarkoitus lisätä PK-yrityksen kiinnostus tekoälyä kohtaan, havainnollistaa sen potentiaalia sekä lisätä yleistä tekoälytietoa Etelä-Pohjanmaalla. Rahoittajana tosiaan toimii Etelä-Pohjanmaan liitto. Ja me ollaan aloitettu tämä hanke tekemällä yrityshaastatteluita, missä ollaan kysytty, että mitä tekoälystä tiedetään näin, mitä ollaan tekoälyn kanssa jo tehty, minkälaisissa ongelmissa sen kuvitellaan auttavan. Ja näiden pohjalta me ollaan valmisteltu 4 eri demoa, joka esittelee, että miten tämä tekoälyn juttuja voidaan käyttää erilaisissa käytännön ongelmissa. Ja sitten osa demoista on tällaista, mitkä kertoo enemmänkin sitä datan käsittelystä ja siinä vastaan tulevissa ongelmista ja niiden mahdollisista ratkaisuista. Ja me pidetään myöskin 3 webinaaria, tämä on toinen, ja näitä nauhoitteet löytyy YouTubesta sitten jälkikäteen. Ja tosiaan tänään puhutaan syvä oppimisesta eli deep learningista. Ja tämähän käytännössä tarkoittaa tosiaan näitä kerroksittaisia neuroverkkoja. Eli tämä on nyt luultavasti se, mitä kaikki kuvittelee tekoälyn olemaan, kun sitä puhutaan näin. Me viimeksi liivattiin enemmän koneoppimisen puolella, missä nämä esimerkit on lähempänä tilastotieteen ja tämmöisen puolella, mutta nyt me mennään sitten tosiaan tähän neuroverkkoihin. Mitä joku voisi väittää, että tämä on nyt sitä sitten oikeaa asiaa, mutta kyllä tämä on vain yksi pieni detaili isommassa tekoälyn pilvessä. Kuten me viimeksi puhuttiin näin tosiaan, niin nämä on tosiaan tällaisia, että me syötetään tosiaan tuonne dataa sisälle. Sille tapahtuu jotakin tuollaisessa useammassa kerroksessa ja me saadaan sieltä jonkinlainen vastaus pihalle. Nyt kuten meillä ensimmäisessä webinaarissa oli puhetta näin, niin tosiaan niin se, että missä muodossa tuo data sinne syötetään näin ja missä muodossa se tulee pihalle, niin käytännössä se on numeroita, todennäköisesti todennäköisyyksiä, se riippuu ihan siitä, minkälaista ongelmaa ollaan ratkaisemassa. Ja missä muodossa se vastaus sieltä halutaan pihalle näin, niin tämä on näitä asioita, mihin ei ole yhtä oikeaa vastausta, mutta todennäköisesti vaatii hieman kokeilua ja pientä tuuria, että löytyy juuri itselle sopiva malli sitten, kun tätä lähtee, tällaisen kanssa lähtee pakertamaan. Tuossa äskettäisessä kuvassa näkyykin noita palluroita jo siellä näin neuroverkossa. Yksi tuollaista palluraa, niin sanotaan, se on perceptroni. Voi olla myöskin neuroni tai node, miksi sitä kutsutaan. Se on se yksittäinen osa tuossa neuroverkosta. Ja näitä on siellä tosiaan tasoissa. Ja tämä tosiaan yksi neuroni saa arvon sisään ja se sitten tekee sille jotain ja lähettää sitten toisen arvon pihalle, kun se on käsitelty. Näin yksinkertaisuudessa. Jokaisella tasolla on tosiaan kasa näitä nodeja, neuroneita ja niillä on jokaisella on oma aktivointifunktio. Katsotaan kohta, että minkälaisia nämä funktiot on, mutta tosiaan näin, niin se arvo, mikä tuonne sisään saadaan, niin se ajetaan tämän funktion läpi ja sitten siitä saadaan jonkinlainen vastaus pihalle. Ja nyt kuten tuosta ensimmäisestä kuvista jo näkyi, niin
sitten kun näitä tasoja on paljon, niin näitä yhteyksiä näiden nodeen välillä on myöskin useampia. Ja nyt jos tämä node saa saa periaatteessa arvon useammasta eri edeltävästä nodesta, edeltävältä tasolta, niin jokaiseen näihin yhteyteen niin on määritelty joku tällainen painoarvo. Sopivilla kertoimilla kerrotaan ne sisältyvät luvut ja lasketaan niiden summa, ja sitten tämä summa ajetaan sen aktivointifunktion lävitse, joka sitten antaa sitten taas arvon seuraavalle tasolle. On olemassa myöskin tällaisia muunlaisia nodeja, mitä voidaan käyttää, mutta me pitäydytään nyt näissä esimerkiksi tämmöisissä yksinkertaisemmissa. Sitten kun mennään taas vähän monimutkaisempiin malleihin näin, niin sitten siellä on kaikkea tosia nodeja, jotka muistaa edellisiä arvoja ja muuta vastaavaa. No aktivointifunktiot, mitä mä tuossa puhuin näin, niin tuossa on nyt muutama yleisimmiten käytetty, mitä niitä on näin, toi relu, sigmoidi ja muut tällaiset näin, niin riippuen siitä, minkälaisen arvon toi tosiaan saa sisään, niin siitä sitten annetaan tuollainen jonkinlainen vastaus eteenpäin näin. Tuosta huomaatte näin, että usein noissa aika monessa näin, niin sitä on justiin tuosta 0 ja 1 välillä, tai sitten menee äärimmäisyyksiin, mutta pääsääntöisesti näin aika usein pelataan -1, 1 väliltä, 0 ja 1 väliltä näissä asioissa. Tuo ensimmäinen taso on tosiaan tällainen syöttötaso, inputti. Sinne tulee ne arvot siinä muodossa, kun ne halutaan sinne syöttää. Pääsääntöisesti tämä siis tosiaan meinaa sitä näin, että kaikki mahdolliset arvot on muutettu numeriseen muotoon, että siellä ei tule tekstiä enää sisään, vaan esimerkiksi jos siellä puhutaan sanoista näin, niin ne sanoille on annettu joku numerinen arvo, että tiedetään, että tämä on sana numero 52 ja sitten meillä on jossain joku taulukko, mikä pitää kirjansa näin, että 52 tarkoittaa esimerkiksi hanketta tai jotain muuta. Ja montako näitä inputteja on tai muuta näin, niin se riippuu ihan siitä, minkälaista ongelmaa ollaan taas ratkaisemassakaan. Sitten tässä kuvassa on noin 2 piilotettua tuossa välissä. Niitä voi olla, tässä kuvassa on tosiaan vain 2, mutta niitä voi olla tosiaan paljon paljon enemmän. Ja sitten niissä on yhteyksiä seuraaviin tasoihin näin, niin senkin määrät voi sitten vaihdella vähän riippuen, minkä tyyppisiä nodeja sitten onkaan käytössä. Mutta tosiaan näin, niin yhteyksiä tulee yhtäkkiä hyvinkin paljon, ja näiden monimutkaisuus nousee äkkiä isoksi. Mulla on tuossa maininta tuollaisesta BIAS-nodesta. Se on tuollainen, sitä ei ole tähän piirretty, mutta se on sellainen, että jokaisella tasolla on yksi tällainen BIAS-arvo, ja se siirtyy niin kuin tuohon seuraavalla tasolla omalla painokertoimellansa. Ja sen idea on tosiaan vaan se näin, että jos meiltä jostain syystä kaikki noin muut arvot olisi 0, niin ainakin sitten se BIAS-arvo siirtyy eteenpäin, että meillä ei koko loppuketju ei mene pelkästään 0. Tasot voi myöskin haarautua omiin polkuihinsa. Jos meillä on esimerkiksi toi esimerkki, mitä me tullaan katsomaan, tuo kellonaika-esimerkki, niin meillä voi olla sellainen, että meillä on se kuvan käsittely ensiksi yhteisissä tasoissa, lähinnä peruskuvan tekemään itseksensä, mutta sitten se verkko voi haarautua 2 erilliseen osaan, missä toisessa päätellään, että mikä tunti on nyt menossa, ja toisessa päätellään, että mikä minuutti on nyt menossa. Ne on sitten oma haaransa tuossa loppujen lopuksi näin. Ja niissä voi olla sitten eri määrä tasoja sitten näissä haaroissa, mitenkä paljon sitten ikinä tarvitaankaan. Viimeinen taso on sitten
outputti. Sieltä me saadaan jonkin sortin vastaus. Ja taaskin se, että montako niitä outputtia on näin, niin se riippuu ihan siitä ongelmasta, mitä me ollaan ratkaisemassa. Jos me ollaan syötetty sisään kuvia ja me halutaan tietää, onko siellä kuvassa kissa tai koira, niin sitten meillä on kaksi outputtia. Toinen kertoo todennäköisyyden, että kuvassa on kissa, ja toinen kertoo todennäköisyyden, että kuvassa on koira. Niitä voi olla vain, jos me halutaan tietää sitten, että jos meidän malli ratkaisee esimerkiksi sitä, että onko tämä moottori hajoamassa, me ollaan, lähetetään sen jokin ääni tai tärinätietoa sinne, tai moottorin lämpötilaa syötetään tuonne malliin sisään, ja sitten me opetetaan malli kertomaan näin, että kestääkö tämä moottori vielä tämän päivän, niin siellä saattaa olla vain yksinode lopussa, mikä kertoo todennäköisyyden sille. Edespäin. Mutta tosiaan tämä on sitten se, että montako output-nodeja on sitten tosiaan ihan siitä ongelmasta kiinni, mitä ollaan ratkaisemassa. Ja se on useimmiten sieltä, vaikka me tosiaan puhutaan tuosta, että onko kuvassa kissa tai koira tyyppisestä esimerkistä, niin se malli ei sitä suoraan sano. Se voi sanoa näitä, että kuvassa on 95% todennäköisyys, että siinä on kissa, mutta sanotaan, että se voisi olla 15% todennäköisyys, että se on myöskin koira. Sitten jos nämä kappaleet on lähempänä toiselle, niin se voi olla sellaista näin, että ne prosentit todennäköisyys on paljon lähempänä toisiansa. Ja sitten pitää vaan jollain konstilla päättää näin, että no, miksi me tämä tulkitaan näin, että se on nyt sitten A tai B. Taas riippuu, minkälaista ongelmaa ollaan ratkaisemassa. Sitten mennään tuohon mallin opetukseen näin. Niin pääsääntöisesti, vaikka dataa olisi vähän, niin olisi hyvä, että me jaetaan tämä data opetusdataan ja testidataan. Tässä on sellainen idea näin, että silloin kun me opetetaan sitä mallia näin, niin testidataa ei käytetä siinä opetuksessa ollenkaan. Ja sitten vasta kun se opetuskierros ollaan tehty näin, me kokeillaan, että kuinka hyvin tämä malli toimii, niin me sitten käytetään testidataa siinä vaiheessa. Tässä on se kaunis puoli näin, että testidata on sitten sellaista, mitä se malli ei ole koskaan nähnytkään, niin se ei ole vaikuttanut siihen millään lailla siihen koulutukseen. Ja tämä neuroverkon opetus tehdään tosiaan sillä lailla näin, että se opetusdata ajetaan useaan otteeseen sen mallin läpi. Joka kerta, kun se ollaan, tullaan kohta tuohon, että kuinka useassa välissä näin, mutta sitten kun sitä ajoa ollaan tehty ja sitä dataa ollaan ajettu sitä mallin läpi näin, me katsotaan sitä, että kuinka hyvän vastauksen se antaa sieltä, niin se käydään muuttamassa niitä painokertoimia, mitkä siellä oli niiden tasojen välillä niissä yhteyksissä. Niihin koetaan joko jollain algoritmilla tai jopa pelkästään ihan vaan satunnaisluvulla kokeilemalla vaihtaa arvoja, ajaa uudestaan toi data läpi, opetusdata läpi ja katsotaan, että menikö se parempaan vai huonompaan suuntaan tämä malli. Näitä ajoja toistetaan niin kauan, kunnes se malli toimii riittävän hyvin. Tai sitten me katsotaan näitä, että ei tästä tule yhtään mitään, meidän pitää muuttaa sitä mallin rakennetta ja ajaa koulutus uudestaan läpi. Silloin kun me ollaan ajettu tuo yksi opetusdata kerran läpi, niin me puhutaan yhdestä epokista. Tämä tarkoittaa siis tosiaan sitä, että yksi epokki tarkoittaa tosiaan sitä, että se koko opetusdata on ajettu kerran mallin läpi. Sitten toinen termi, mihin tulee tässä törmäämään, jos näihin lähtee kokeilemaan, niin on sitten batchit, mikä tarkoittaa sitä, että se epokki ajetaan useampaan osaan. Ja sitten aina batchin välillä tehdään se kertoimien päivitys näin, että ei tarvitse odottaa, että me ollaan se koko data menty läpi, vaan sitä voidaan tehdä pienemmissä paloissa. Tämä nopeuttaa sitä opetusta jonkin verran. Siitä on tällainen kuin loss function tai häviöfunktio, niin se seuraa sitä, että
kuinka lähelle tämä malli pääsee sitä validointia testidataa. Mitä lähemmäs sen päästään, niin sitä pienemmäksi tuo loss functionin arvo menee. Näkyy tuossa ylemmässä kuvassa tuossa noista vuosi, niin toi sininen viiva kuvaa sitä opetusdataa, ja sitten toi oranssi viiva kertoo, että kun me ollaan sitä validoitu sitä mallia näin, että kuinka hyvin se meitä. Tuosta huomaa näin, että toi opetusdata menee niin kuin suhteellisen mukavastikin näin, paranee koko ajan näin, mutta sitten me huomataan, että sitten kun me heitetään sinne sitä testidataa tai validoidaan, niin se ei meekään ihan niin hyvin kuin alun perin näyttikään. Sitten toinen arvo, mitä yleensä seurataan tässä mallin koulutuksessa, on toi tarkkuus, accuracy, ja se kertoo prosentuaalisesti näin, että kuinka moni niistä outputeista, mitä sieltä ollaan saamassa näin, niin osuu oikein. Ja mitä korkeampi arvo, niin sitä paremmasta mallista on kysymys. Näistä myöskin päätellään, voi näistä käyristä, että onko tämä malli ylioppinut tai alioppinut. Ylioppiminen on siinä mielessä ongelmallinen tapa, että jos teillä on vähän dataa, niin voi olla, että nuo viivat menee ihan täysin päällekkäin, niin kuin tuolla yläkuvassa näkyykin, että tuo loppuosa on noissa epokoissa on ihan sama, että ei ole paljon mitään muutosta. Niin se tarkoittaa, että se malli on ylioppinut näin, ja se antaa periaatteessa aina oikean vastauksen, kun sille antaa jotain tästä opetusdatasta sisään tai testidatastakin sisään, niin aina saadaan oikea vastaus. Mutta sitten kun sille heittää jotain muuta dataa sisään reaalimaailmassa, niin se antaakin ihan vääriä vastauksia, koska se saattaa olla niin poikkeavaa siitä, että millä se on opetettu. Ja tämä ylioppiminen on sellainen, mitä pitäisi välttää, ja siihen on sitten omat konstinsa, millä sitä mallin sisään pystyy rakentamaan, tekemään rakenteita, joilla sitä vältetään. Mutta se on vähän pidemmän ajan oppimisjuttu sitten näin, kun se syventyy tähän aiheeseen enemmän. Sitten tällainen termi on hyvä pitää muistaa kuin siirrosoppiminen, transfer learning. Eli aina ei kannata opettaa omaa mallia tyhjästä asti uudestansa, vaan jos on esimerkiksi joku tällainen kuvantunnistusmalli, mikä toimii hyvin, se osaa poimia esimerkiksi valvontakameran kuvasta ihmiset, autot ja muut tällaiset hyvin mukaan, ja te haluatte sitten muuttaa sitä mallia, että se poimii sieltä vaikka se joku, vaikka joku teollisuusrobotin tai mikä ajelee siellä tehtaan käytävillä tai muuta, niin te voitte ottaa sen olemassa olevan mallin pohjaksi ja laajentaa sitä omalla pätkällä, neuroverkkopätkällä, ja opettaa sen tunnistamaan ainoastaan esimerkiksi just niin tämän sen liikkuvan robotin tai jonkun muun sieltä kuvasta, niin teillä on jo pohjalla sellainen hyvä tunnistusmalli siellä näin, mikä osaa pilkkoa kuvasta ne tärkeät asiat näin, ja sitten teille tarvitsee opettaa tosiaan, jos tämä muuttunut uusi asia näin, niin mukaan näin, niin tällainen transfer learning on sellainen, mihin kannattaa sitten, kun on saanut perusmallit ja ideat toimimaan näin, niin käydä vähän tutustumassa. Mitä ohjelmia nyt tässä sitten käytetään? Näitä on enemmänkin, mutta mä nyt tähän olen listannut oikeastaan suurin osa tällä hetkellä, mitä näin tästä ehkä akateemista tai muutenkin tästä kehitystyötä tällä hetkellä tapahtuu, niin toi tekoälyn ohjelmointi tehdään Python kielelle. Siellä on tuommoisia kirjastoja kuin Keras, TensorFlow ja PyTorch. Keras on nykyään osa TensorFlown pakettia. Se on yksi tapa esittää tällaisia neuroverkkomalleja ja kouluttaa niitä. PyTorch on omansa, siellä on oma tapansa muodostaa nämä mallit ja tehdä koulutus. Ja
näistä tosiaan sitten, kun ne mallit on koulutettu näin, niin sieltä saa sen tiedoston pihalle, mikä sitten voi laittaa varsinaisen tuotantoon ajamaan näin. Nuo kaksi linkkiä, mitkä mä tuohon nyt laitoin, toi Playground, TensorFlow.org ja sitten AI Fiddle, niin ne on tämmöisiä, no varsinkin tuo ensimmäinen, toi Playgroundi, näin, niin se on enemmän sellainen, missä pääsee vähän kokeilemaan ja katsoa, mitä se tarkoittaa, kun muuttaa lisää leijereitä tai muuttaa mallia. Näin. Tämä antaa sen hyvin esimerkki, että kuinka tällainen neuroverkkosysteemi oikein toimii. Ja sitten toi AI Fiddle on taas sitten tämä tuleva, missä pystyy kokeilemaan kanssa vähän graafisemmin, että miten nämä mallit toimii. Että ei tarvitse mennä itse suoraan tuohon, jos ei halua ihan suoraan ohjelmointia katsoa näin, niin pääsee sinne. Meillä olisi tällä kertaa tällainen demo, yksi menossa kellonajan lukeminen kuvasta. Tämä on hyvä, mulla on valvontakameran kuvasta eroteltuna kellotaulu, kellotaulun kuvia, ja niiden avulla mä oon opettanut sitten tälle mallille näin, että kuinka, jos sillä antaa kuvan näin kellotaulusta, niin se antaa sitten kertoa näin, että mitä se viisari osoittaa siinä. Ja nämä mallit tosiaan löytyy Seamkin tunnuksen alta GitHubista. Täällä on tämä tekoäly Image Recognition. Tästä löytyy kaikki lähdekoodi ja sitten myöskin tällainen kuvaus näitä, kuinka tämän saman koodinpätkän saa omalla koneellansa ajettua. Ja pientä selostusta, kuinka nämä mallit toimii. Mä nyt en lähde tätä ajamaan tätä koodia ollenkaan, koska mä otan tänne tekstin loppuun laittanut nämä tulokset, mitä sieltä tulee. Tämä ei siis sinänsä tee mitään muuta kuin avaa ikkunoita ja tulostaa vähän statistiikkaa pihalle. Mutta tässä on kolme eri tapaa. Kaikki kuvat, mitä tämä syö sisään, niin on samat näin. Mutta tässä on kolme erilaista mallia, mistä vastaukset tulee erilainen pihalla. Tässä ensimmäisessä mallissa se antaa meille tunnit ja minuutit desimaaleina. Ja sitten tämä on justiin se, että tämä on nyt se kaikki ne leijerit, mitä siinä mallissa oli käytetty. Tässä oli se haarautuminen, mistä mä puhuin. Ja täältä tulee tosiaan lopputuloksena tunnit tai minuutit pihalle. Tätä desimaalilukuna 0-1 tulos näin, ja se pitää sitten kertoa 24 tai 60, että saa sitten tietää sen lopputuloksen. Tuosta näkyy, miten se koulutus on, yhdestä ajoista, kuinka se koulutus on mennyt, ja tästä näkyy sitten näin, että kuinka hyvin se menee, malli on oppinut näin, että tuossa on se kuva, mitä se on tunnistanut näin, tuossa on se oikea kellonaika, ja tuossa on se, mitä se ennustaa, että se kellonaika on, ja tuossa on se virhe, että kuinka isoa virhettä tulee. Nämä on muutama minuutin virhettä. Täällä on itse asiassa jopa tunnin verran heittää tuossa, että kello on ollut 13.19, mutta se on luullut, että se on 12.19. Ja tuolla on toinenkin ylittä tunnin virhe, minkä se on saanut aikaiseksi. Tässä datasta on hyvä muistuttaa se, että tämä valvontakamera on auki ainoastaan 10 ja oliko se nyt 2 välillä. Eli mä en saa tästä kellotausta, mulla ei ole koko kello 24 tunnin ajalta, mulla ei ole kuvia ollenkaan, vaan kaikki kuvat, mitä mulla on näin, niin menee tälle 4 tunnin jaksolle. Sillä ei ole enempää käytettävissä ollenkaan. Ja sitten näistä joistain kuvista, kun oikein tarkkaan katsoo näin, niin esimerkiksi tuossa näin, niin tämä kellohan on 13.9, mutta koska mun tietokoneen kello, silloin kun sen tuon kuvan ottanut näin, niin on ollut eri ajassa kuin tämä kello näin, niin siinä on tullut jo datan tallennuksessa virhettä. Mä oon tallettanut, että tämä olisi 13.10, ja tämä itse asiassa on tunnistanut sen 12.08, että se on itse asiassa menee toiseen suuntaan näin, mutta toi tuntiviisori heitto on vähän isompi ongelma sitten tuossa. Toisessa mallissa
nämä tunnit ja minuutit tulee luokkina pihalle. Eli siellä tulee 10, 11, 12 tai 30 tai minuutit, jokaisella on oma luokkansa. Tämä on yhtäkkiä saman näköinen kuin tuo äskeinen, mutta nyt me huomataan näin, että täällä on 24 ulostuloa ja täällä on 60 ulostuloa. Tästä näkyy nämä samat koulutusgraafit ja täältä näin, niin nähdään näin, niin samanlainen lopputulos näin. Tämä malli toimii huomattavasti paremmin näin. Meillä ei ollut enää tuota, täällä on pääasiassa minuutin heittoja, mitä tähän on tullut ollenkaan. Eli tuota, tästä nyt jo voisi sanoa näin, että tuota, tällainen luokittelutyyppinen malli on tällä kertaa toimii huomattavasti paremmin kuin mitä toi desimaalimalli, mitä me alun perin käytettiin. Toinen, mitä mä äsken sanoin siitä näin, että mulla on dataa sisältä ainoastaan 4 tunnista, mutta mulla on täällä periaatteessa 24 outputtia tällä tasolla, niin tässäkin olisi pärjännyt ehkä vain 4, ja niin se olisi antanut ehkä myös suurin piirtein yhtä hyviä tai parempiakin tuloksia. Sitten tämä viimeinen esimerkki, niin mulla on samantapainen luokittelusysteemi kuin äskenkin, mutta sen sijaan, että mulla on erillinen luokka tunnille ja minuuteille, mulla on yksi luokka ainoastaan tälle koko kellon ajalle. Eli jos me katsotaan tätä, tässä ei ole haaraamaa ollenkaan, ja tässä viimeisellä tasolla on 14.40 eri outputtia, ja jokainen outputti siis vastaa yhtä vuorokauden minuuttia, mitä tuota tulee pihalle. Sen koulutus on, tämä on vähän yksinkertaisempi kuin tässä ei ole sitä haaraumaa näin, niin tämä koulutusmalli on, menee simppelimmin näin. Mutta täällä on sitä samaa, tämä toimii suurin piirtein yhtä hyvin kuin tuo ensimmäinenkin. Eli on muutamassa on tuommoista minuutin heittoa. Mä sanoisin jopa, että tässä tämä tekoäly on oikeassa ja mulla on ollut kellon aika väärässä tuossa mun omassa tietokoneessa, vaikka kuvassa se meneekin tuo. Tässä oli tosiaan tämä demo. Sitten jos tähän haluaa perehtyä enemmän sisäänsä, tämä on vähän monimutkaisempi kuin se, mitä viime kerralla katsottiin. Tässä on koodia aika lailla enemmän. Mitenkäs tämä mun ajosysteemi nyt menikään? Image Recognition Pyh. Eli tämä on se luokka, mitä lähdetään ajamaan. Se lukee sisällänsä nuo eri wrapperit. Mulla on oma koodi täällä, jokaiselle näistä erilaiselle mallille löytyy omansa. Tuossa on se, kuinka ne layerit on kerrottu. Ne löytyy tästä. Niistä on jokaisesta omansa näin. Sitten täällä on tällaisia yhtäläisiä funktioita. Tämä nyt ei näköjään paljon tehty, oli vain arvoja tallessa. Mutta tässä on vähän, jos te haluaa penkoa näin, niin tässä on vähän enemmän katsottavaa, mutta toivon mukaan auttaa pääsemään eteenpäin. Täältä löytyy myöskin tuolta cropped-kansiosta, täältä löytyy nämä kellotaulun kuvat näin, että jos haluaa tätä mennä opettamaan, niin tämä mallin uudelleen opettaminenkin on mahdollista. Ja tämä, jos tämä käyttää TensorFlowta ja jos koneesta löytyy yhteensopiva näytönohjaaja, niin tämä osaa käyttää sitten se näytönohjaimen kiihdytystä myöskin hyväksensä. Jos on uudempi Mac näin, niin sillä on vähän oma erilainen asennustapansa, että sen saa toimimaan sen laitteistokiihdytyksen. Siinä oli se demo ja muut demo-linkit ja nämä webinaarilinkit, näin löytyy tuolta hankkeen sivuilta. Niitä voi käydä sieltä katselemassa, sitten kun siltä tuntuu. Tässä oli suurin piirtein tämänkertainen webinaari. Toivon mukaan tämä taas auttoi eteenpäin tekoälyn ihmeellisessä maailmassa ja herättää mielenkiintoa, että kuinka noita asioita päästään kiittämään. Kiitos mielenkiinnosta.